sinne, sinne koteihin. koteihin. Tervetuloa tähän seurakunnan hyvin käyntäisen live Jumalan palvelukseen. Jumalan palvelukseen. Erittäin hienoa, että olet kotona mukana ja saada näin, näin koko yhteyttä seurakuntana, seurakuntana. Te, te siellä kodeissa, kodeissa ja me täällä tehdään tätä lähetystä täällä kotiseurakunnassa. Monita ihmisiltä tässä viikkojen aikana on kuullut, että kuinka on tuntunut ihan siltä, kun olisi seurakunnan keskellä ja kun on kuvattu tätä kirkolta näitä lähetyksiä. Ja se tuntuu hyvältä meistä, että ollaan voitu rakentaa sellaista yhteyttä, että, että voidaan näin kokea ja olla seurakunta perheenä yhdessä. Hieno kuulla, että yli 80-vuotiaat meidän seurakunnan iäkkäämmät ihmiset ovat siellä Facebookien kanssa ja he katsovat tätä lähetystä ja antavat tällaista palautetta, niin se tuntuu tosi hyvältä, että ollaan löydetty tällainen yhteys ja voidaan näin kokea seurakuntayhteyttä tänä aikana, kun ei voida kokoontua yhteen. Totta kai me kaipaamme tätä kokoontumista ja sitä, että näkisimme toisemme ja voisimme kokea sellaista läheisempää yhteyttä, mutta nyt me joudumme tyytymään tähän, että olemme näin netin välityksellä ja live-lähetyksenä yhteydessä toinen toisiimme. Siinä kuvassa on semmoisia nappeja kuin aamen ja halleluja ja on sydämiä ja peukkuja. niitä voit tämän lähetyksen aikana klikkailla ja tuut sillä mukaan tähän. Ja sekin tuntuu hyvältä, kun jaat terveisiä siellä kommenttikentissä, niin koetaan tällaista yhteyttä. Täällä on musiikissa tänään ja Satu ja Mikko Kuitunen ja minä olen Jani Rossi, seurakunnan pastori ja puhun tänään tässä tilaisuudessa Tilaisuuden tässä loppupuolella tulee näkyviin sieluhoitopuhelin, tällainen tukipuhelin, johon voit soittaa, jos sinulla on jotain asioita, mikä on sydämellä, tai kaipaat jossakin asiassa apua tai tukea, niin tähän numeroon voit soittaa ja sitten siellä seurakunnan vanhemmiston välistä joku vastaa siihen puhelimeen. Näillä ajatuksilla tahdon toivottaa sinut tervetulleeksi tähän Jumalan palvelukseen ja Koetaan Jumalan läsnäoloa ja sitä yhteyttä, mitä tällä halutaan ennen kaikkea löytää ja etsiä, että saisimme kokea Jumalan hyvyyttä tänä sunnuntai-aamuna. Nyt laulamme yhdessä. Korkeimman suojassa istuu psalmi 91. Joka korkeimman suojassa istuu, kaikki valtian varjossa yöpyy. Sano hän, Herra on minun linnani, turvapaikka ja Jumalani. Tahdon aina susta, Herran suojaamana, hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jo saa. käsi Herran. Päästähän hän pois paulasta. Sulillansa hän sua suojelee. Alla siipiensä olet turvassa. Kilpi on uskollisuutensa. Tahdon aina susta, Herran suoja. En luonaan mun sieluni on turvassa, pelko pois pakenee, sydän rauhan jo saa, käsi Herran kun mua suojelee. Ethän pelkässä yön kauhuja, et kurjaa. se järkyttää, voi rauhasi. Tahdon ain asustaa, Herran suojaamana, hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan josa, käsi Herran kun mua suojelee askel vartio käyteilläsi, ettei jalkasi loukkaantuisi. Kädet rakkahat kantavat suojate yli kuilujen vaarallisten. Tahdon aina susta Herran suojaamana en luonaan mun sieluni on turvassa pelko pois pakenee sydän rauha löytää käsi herran kun mua suojelee eli luen tähän kokouksen alkuun raamatun paikan kohta matteuksen evankeliumista luvusta 6, jakeesta 25, jakeeseen 34. Jeesus opettaa Jumalan huolenpidosta. Sen tähden minä sanon teille, älkää olko huolissanne hengestänne, siitä mitä söisitte ja mitä joisitte, älkää ruumiistanne, siitä mitä päällenne pukisitte. Eikö henki ole enemmän kuin ruoka ja ruumis, enemmän kuin vaatteet? Katsokaa taivaan lintuja, eivät ne kylvä, eivät leikkaa, eivät kokoa aittoihin, ja silti teidän taivaallinen isänne ruokkii ne. Ettekö te ole paljon arvokkaampia kuin ne? Kuka teistä voi murehtimalla lisätä elämänsä pituutta kyynäränkään vertaa? Miksi te kannatte huolta vaatteista? Katsokaa kedon kukkia, kuinka ne kasvavat. Eivät ne tee työtä eivätkä kehrää. Kuitenkin minä sanon teille, ei edes Salomo kaikessa loistossaan ollut niin vaatetettu kuin yksi niistä. Jos Jumala näin pukee kedon ruohon, joka tänään kasvaa, mutta huomenna joutuu uuniin, eiköhän paljon ennemmin vaateta teitä, te vähäuskoiset. Älkää siis murehtiko sanoen, mitä me syömme, tai mitä juomme, tai mitä puemme päällemme. Tätä kaikkea pakannat tavoittelevat. Teidän taivaallinen isänne kyllä tietää, että te tarvitsette kaikkea tätä. Etsikää ennen kaikkea Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan, niin teille annetaan lisäksi myös kaikki tämä. Älkää siis kantako huolta huomisesta, sillä huominen päivä pitää huolen itsestään. Kullekin päivälle riittää oma vaivansa. Ja nämä ovat sellaisia hienoja raamatun lupauksia, joita me uskovat saada omistaa täältä Jumalan sanasta itse kukiin jokainen meistä osallemme. Ja mä haluaisin vielä muistuttaa tuossa Johanneksen evankeliumin ensimmäisessä luvussa, jakeessa 12, Johannes kirjoittaa, Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi oikeuden tulla Jumalan lapsiksi, niille, jotka uskovat hänen nimeensä. Eli jos me halutaan Jumalan lapsia olla, uskoa Jeesukseen, Jumala antaa meille sen lapsen oikeuden ja me saadaan siihen luottaa ja turvata ja silloin omistaa näitä raamatun lupauksia omalle kohdallemme. Ja meistä jokainen on yhtä lailla Jumalan lapsi. Joo, mutta tuota, tässä semmoinen alkurukous. Joo, rakas Jeesus, kiitos, että sä rakastat meitä ja jokaista. Ja Herra, siunaa toi Janin Saarna ja jokainen yksityiskohta tässä. Kokouksessa niin täällä kuin siellä kodeissa ja, ja kiitos Herra, että sä meistä huolta ja meidän ei tarvitse pelätä mitään. Aivan niin kuin, niin kuin tuossa psalmi 9.1. todettiin, nämä on vaikeita aikoja, mutta Herra kiitos, että sä kannat meidät niistä yli. Ja rukoillaan vielä tämän vallitsevan koronatilanteen puolesta ja asioista, mitä siihen liittyy. Herra, kiitos, että saadaan tässä hetkessä tuoda seurakuntana sun eteen, Herra, nämä koronaan sairastuneet potilaat. Herra, siellä teho-osastoilla ja vuodeosastoilla. Herra, et, ehkä jotka sairastaa tällä hetkellä kotona, Herra. Anna heidän kokea terveyttä ja anna heille, Herra, toipuminen, Jeesus. Kiitos, että me saadaan, Herra, luottaa sun hyvyyteen ja siihen, että sä oot voimallinen, Herra, parantamaan ja varjelemaan myös, Herra, niin, että nämä tartuntaketjut lakkaisi, Herra, ja että ihmiset malttaisivat Herra noudattaa niitä sääntöjä, joita tässäkin yhteiskunnassa on Herra annettu. Kiitos, että siunaat myös jokaisen omaisen, joka on epävarma peloissaan, ei ehkä pääse paikan päälle sairaalaa katsomaan läheistään. Rauhota Herra, heidän mieltään. Anna heille semmoinen tulevaisuuden toivo, että asiat järjestyy. Anna heille, Herra, sun kosketus. Ja Herra, kiitos, varjelet myös hoitohenkilökuntaa, lääkäreitä, hoitajia, laitoshuoltajia, kaikkia, jotka Herra sairaalassa tekee työtä ja ovat erityisen alttiita Herra näille tartunnoille. Varjele heidät herran nimessäsi. Ja Herra, kiitos, että rukoilla etäkoululaisten puolesta, että he saa tartuttua näihin etäkoulun tehtäviin. Ja että ei tulisi näitä koulupudokkaita, Herra, niin paljon. Herra, auta jotenkin, että nekin, joille tämä aloitus on ollut ehkä vaikea lapsille, niin he jotenkin pääsisi tähän nyt kiinni. Ja anna vanhemmille, Herra, viisautta ja voimaa ohjata lapsia. Siunaa etätyöt, mitä tehdään kodeissa. Ja sä näet yritysten vaikean taloustilanteen ja kaikki, mitä tästä on seurannut, niin Jeesus, armahda sinä ja johdata, herättä kansaa, Herra. Kiitos, että varjelet myös palvelualoilla ihmiset, jotka Herra altistuu nyt tuolla kaupoissa ja päiväkodeissa ja muualla, niin Herra varjele myös heidät. Ja avaa sä, Herra, ulospääsy tästä koronatilanteesta ja auta meitä, Herra, etsimään sun kasvoja tänä aikana ja luottamaan, että kun me ollaan tartuttu sinun käteen ja luotetaan sinuun, niin sinä, Herra, johdat asiat parhain päin. Aamen. Nyt voimme avata raamatun ensimmäisestä Mooseksen kirjasta, sieltä seitsemäs luku ja jakeesta yksi. Silloin Herra sanoi Noalle, mene arkkiin sinä ja koko perheesi, sillä sinut minä olen havainnut tässä sukupolvessa vanhuskaaksi edessäni. Amen. Noa astui perheen kanssa arkkiin ja kun tuli runsaasti vettä ja he olivat siellä arkissa, niin Noa oli erikoisessa tilanteessa perheensä kanssa, koska vesi ympäröi heidät kaikkialta. Noa katsoi laivassa pohjoiseen, hän näki vettä, hän katsoi itään, hän näki vain vettä. Kun hän katsoi eteläänpäin, hän näki vettä ja kun hän katsoi länteen, hän näki vain vettä. Hän oli laivassa karanteenissa perheensä kanssa ja he eivät nähneet sieltä mitään muuta kuin vettä. Heillä ei ollut siellä livestriimiä, ei älypuhelimia. Ja se laivan matka, johon he lähtivät ja jossa he olivat, niin sitä ei voi verrata mihinkään karipia risteily, jossa olisi kaikkia hienouksia ja palvelua ja niin edelleen. He ovat siellä vuorokauden ja katselevat maisemia, näkyy vain vettä kaksi vuorokautta, kolme, neljä ja vain vettä. Joka puolella näkyy vain vettä. Menee kuukausi, he katselevat ympärillä ja näkyy vain ympärillä jälleen pelkästään vettä. Menee toinen kuukausi ja he näkevät vain vettä ympärillään. Erikoinen karanteeni, missä he olivat laivassa, heidän ympärillä ei näkynyt mitään muuta kuin valtavia vesimassoja. Voi tuntua siltä, kun katselet kerrostalon ikkunasta ulos, että sama metsämaisema, tai sama naapuritalo, mikä näkyy päivästä toiseen. Moose, anteeksi Noa koki jotakin samanlaista, että hän oli laivassa ja hän näki vain sitä vettä ympärillään. Noa oli raamatussa sanotaan, että hän sai armon Jumalan silmissä. Hän on, Noa oli sellainen mies, että hän oli Herran yhteydessä, vaelsi Herran yhteydessä. Hän rakasti Jeesusta, Jeesusta ja Jumalaa koko sydämestään. Hän oli nuhteeton, hurskas Jumalan mies. Raamattu sanoi, että hän oli uskollinen ja kuuliainen ja hän teki Jumalan tahdon omassa elämässään. Jumala näki Noan ja armon, antoi armonsa hänen elämään. Noa sanotaan Pietarin kirjeessä, siellä toisessa Pietarin kirjeessä, vanhurskauden saarnaajaksi. Pietari antoi hänelle tällaisen nimityksen, että hän on vanhurskauden saarnaaja. Mutta kun palataan sinne arkkiin laivaan, jonka Noa rakensi, oli kulunut 150 päivää ja sitten laiva pysähtyy. Laiva pysähtyy Ararat vuoreen ja ottaa pohjasta kiinni ja ainoa positiivinen asia, että keinuminen lakkasi. Laiva pysähtyy ja se keinuminen, jota oli jatkunut jo useita päiviä, lakkasi ja arkki pysähtyi Ararat vuoreen. Siinä tilanteessa Noa varmasti että mitä tapahtuu ja mitä nyt, nyt käy, kun arkki pysähtyy, ja heillä ei ollut mitään tietoa siitä, mitä tulee tapahtumaan. He ajattelevat, että onkohan nyt kuivaa maata jossakin, että onko koko maailma vielä vedenpaisumuksen vallassa, ja he lähettävät linnun tutkimaan tätä asiaa. Ensin he lähettävät korpin, sen jälkeen he lähettävät kyyhkysen ja kyyhkynen palaa laivaan eikä ollut mitään merkkiä, että olisi kuivaa maata missään. Voi olla, että sinä tunnet tänään, että olet ollut Noan kanssa samassa laivassa. On surua siitä, mitä näet ympärilläsi, omat tulvat, omat tulvat, jotka ympäröitsevät sinut, ja sinustakin tuntuu, että et näe muuta kuin niitä ongelmia ja haasteita ympärilläsi, aivan samoin kuin Noa näki vain sitä vettä ympärillään. Voi olla, että sinulla on surua tästä epidemiasta, pelkoa siitä, että mitä tämä kaikki seuraa, ja, ja miten tässä loppujen lopuksi käy. Voi olla, että että sinulla on tullut työttömyyttä, voi olla ennen jo, mutta myös tässä tilanteessa olet voinut joutua työttömäksi ja se tuo sinulle surua ja pelkoakin, että miten tässä käy. Toisaalta voi olla tilanteita, että olet joutunut entistä enemmän tekemään työtä ja on tullut työtressiä ja painetta siitä, että kun tuntuu, että ei kerkeä millään tekemään kaikkea. On niin paljon työtä, mitä pitää tehdä. Voidaan kokea huolta huolta siitä, että, että se on kuin tulva ympärillä. Huoli läheisistä, jolloin päihden riippuvuutta, kamppailua erilaisten päihteiden kanssa. Ja se huoli, mikä ympäröi sinut, niin voi olla, että se on sellainen tulva, mitä sinä et muuta näe kuin sen kamppailun siinä asiassa. Taikka voi olla niin, että, että olet surun murtama sen takia, että koet niin suurta yksinäisyyttä. Sellaista yksinäisyyttä, että ei ole ketään ja kukaan sinun kanssasi. Olet niin yksin. Ja se yksinäisyys kalvaa sinua. Voi olla myös sellaista murhetta, että sinun puoliso on vakavasti sairastunut ja kannat huolta hänestä, hänen terveydestään, hänen voinnista ja siitä, että, että, miten puoliso tervehtyy ja mitä hän jaksaa. Meidän elämään tulee hyvin monenlaisia tulvia. Ja voidaan kokea, että me ollaan, tunnetaan samoin kuin Noa siellä laivassa, että miten tässä kaiken kaikkiaan käy. Seuraava raamatun kohta, Ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 8 ja jae 11. Koin, että tämä on se sana, jonka koin tähän hetkeen. Kyyhkynen tuli hänen luokseen illalla, ja sen nokassa oli tuore öljypuun lehti. Siitä Noa ymmärsi, että vesi oli käynyt vähiin maan päällä. Noa sai lähetti kyyhkysen ja illalla kyyhkynen palasi Noan luokse. Noa kuuli laivaan kyyhkysen kujerusta ja hän menee katso, ja sinne tulee kyyhkynen ja hänellä on nokassaan tuore öljypuun lehti. Se lehti todisti siitä, että on kuivaa maata. Se oli lupaus siitä, että on olemassa kuivaa maata ja tässä tulee käymään hyvin. Noa sai sitten Öljypuun lehdestä toivoa, että loppujen lopuksi hänen ja hänen perheensä tulee käymään hyvin tässä tilanteessa. Se pieni lehti antoi toivon Noalle ja hänen perheelleen. Pieni lehti, Öljypuun lehti, voi olla sinulle toivoa tänä sunnuntai-aamuna. Se voi olla sitä, että et olet vakavasti sairas ja olet kuullut lääkäriltä viestin, että, että, hoidot on tepsinyt ja olet saanut avun siihen vaivaan. Se on kuin pieni toivo, jonka saat kiinni ja tuntuu, että nyt tämä tauti voitetaan. Se voi olla tilanne, että olet häiriöiden kanssa kamppailut ja apuun tulee ystävä, joka maksaa ne kriittiset laskut pohjes, ja saat avun, saat olivin lehden, öljypuun lehden tilanteeseen ja pääset helpommalle ja maksut tulee maksettua ajallaan. Se pieni lehti voi olla sitä, että ystävä tulee ahdistuksen keskellä sun rinnalle ja sanoo sanat, että yhdessä me selviämme. Se voi olla yksi pieni lehti niin kuin Noalla. Ja se tuo toivon se tuo näyn siitä ja lupauksen, että kuivaa maata löytyy vielä jalkojen alle. Me rakastamme näitä pieniä lehtiä, öljypuun lehtiä. Toivo on öljypuun lehti. Me rakastamme ihmisiä, jotka tuovat toivoa ympärille. Ystävä piirissä, jos on henkilöitä joilla on sellainen elämän asenne, että he jakavat toivoa ympärilleen. Me rakastamme sen kaltaisia ihmisiä. Me kaipaamme toivoa erilaisissa elämäntilanteissa ja sellaiset ihmiset on meille rakkaita, jotka antaa niitä öljypuun lehtiä meidän elämään oikealla hetkellä. Tuovat toivoa, tuovat valoa siihen tilanteeseen, jossa elämme ja olemme. Jeesus Jakoi näitä lehtiä. Voidaan sanoa, että hän oli taivaan kyyhkynen, joka toi toivoa ihmisille. Hän toi niitä lehtiä särjetyille ihmisille, murtuneille ihmisille, sairaille ihmisille. Hän toi sorretuille ihmisille toivon. Ja sen takia monet ihmiset raamatun lehdillä lukiessa huomaamme, että he rakasti Jeesusta. Sen tähden, että hän toi toivoa heidän elämään. He rakastivat Jeesusta, kun Jeesus toi heidän elämään sen tulevaisuuden toivon, kuivaa maata. Jeesus taitoi Jumalan valtakunnasta lehden ja toisen ihmiselle, hätääntyneelle ihmiselle, tuoden hänelle toivoa siihen tilanteeseen, jossa ihminen oli. Eräs tällainen tilanne löytyy Johanneksen evankeliumista, Jeesus tapaa aviorikoksesta tavatun naisen. Ja hän kohtaa naisen, joka oli fariseukset kirjan oppineet saaneet kiinni aviorikoksesta, ja he tuovat sen Jeesuksen luokse ja sanovat, että Mooseksen laki kivittää, tulisi kivittää tämä nainen. Jakeessa 7, Johanneksen evankeliumin 8. luku jäi 7 sanoo, kun he toistamiseen kysyivät häneltä, hän suoristautui ja sanoi heille, joka teistä on synnitön, se heittäköön ensimmäisenä häntä kivellä. Noa näki ympärillään vettä. Hän näki ympärillään vesimassoja ja tulvaa. Tämä nainen näki ympärillään vihaa, vihaa Oikealla vihaa, vasemmalla puolella fariseukset, kirjanoppineet osoittivat häntä kohtaan vihaa. Hän oli toivoton ja tilanne oli hyvin epämiellyttävätä naisen näkökulmasta. Mutta Jeesus tuo hänelle toivoa. Jeesus ottaa sen öljypuun lehden, toivon sanoman, ja tuo tällä naiselle toivoa tuohon tilanteeseen, synnitön heittäköön ensimmäisen kiven. Sitten Jeesus jatkaa jakessa kymmenen. Jeesus suoristautui ja kysyi, nainen, missä ovat syyttäjäsi? Eikö kukaan ole sinua tuominnut? Hän vastasi, niin Jeesus, Herra, ei kukaan. Niin Jeesus sanoi hänelle, en minäkään sinua tuomitse, mene, äläkä enää syntiä tee. Jeesus toi toivon sanoman tälle naishenkilölle ja antoi sen öljypuun oksan tuoden toivon, häpeän ja vihan keskelle, jota nainen koki. Toinen tällainen tilanne löytyy Martan elämästä. Johanneksen evankeliumin 11. luku ja jakeessa 21. Raamattu sanoo näin. Marta sanoi Jeesukselle, Herra, jos sinä olisit ollut täällä veljeni, ei olisi kuollut. Mutta nytkin minä tiedän, että mitä tahansa sinä Jumalalta anot, sen Jumala sinulle antaa. Marta koki surun meren ympärillään. Hän oli surun valtaama ja johtui siitä, että hänen veljensä Lasarus oli kuollut. Hänet oli haudattu ja hän oli toivoton ja surullinen tästä tilanteesta. Hän ajatteli, että jos Jeesus olisi ollut ajoissa paikalla, niin Lasarus olisi hengissä. Mutta Jeesus lohduttaa, lohduttaa tätä marttaa sanomalla hänelle jakessa 25. Minä olen ylös nousemus ja elämä. Joka uskoo minuun, se elää, vaikka olisi kuollut. Eikä yksikään, joka elää ja uskoo minuun, ikinä kuole. Uskotko tämän? Uskon, herra Martta vastasi. Minä uskon, että sinä olet Kristus, Jumalan poika, joka oli tuleva maailmaan. Jeesus näki ja tunsi Martan surun. Ja hän toi hänelle toivon ylösnousemuksesta hänen elämästään. Hän antoi toivon Martalle, niille läheisille, jotka surivat Lasaruksen poismenoa. Ja Jeesus tekee ihmeen ja herättää Lasaruksen myöhemmin kuolleista. Mutta hän toi hänelle toivon sanoman. Toivon sanoman. Jeesus kohtaa opetuslapset. Ja Johanneksen evankeliumin 14. luku jakeessa 27 puhutaan siitä, kuinka Jeesus kohtaa opetuslapset, jotka olivat eräällä tavalla myös Noan arkissa. Pysähtyneenä Ararat vuorelle, ja miettinen epävarmana, pelokkaana, mitä tässä tapahtuu. Jotakin samaa tunnetta, mitä Noa siellä Ararat vuorella koki, koki opetuslapset tässä tilanteessa. He olivat kuulleet Jeesukselta, että minä menen pois. Jeesus oli kertonut lähdöstään ja opetuslapset tulivat tästä syystä pelokkaaksi, epävarmaksi. Ja heidät valtasi ikään kuin se tunne, että mikä oli varmasti Noalla siellä laivassa? Samanlainen tunne. Jeesus sanoo heille toivon sanoja. Jeesus taittaa jälleen sen öljypuun lehden ja antaa opetuslapsille tuoden toivon kuivasta maasta. Hän sanoo opetuslapsille näin. Kuuntele tarkasti nämä sanat, mitä Jeesus sanoo. Haluan näillä rohkaista sinua, tuoda sinun epävarmuuteen Jumalan antaman öljypuun oksan. Rauhan minä jätän teille, minun rauhani. Sen minä annan teille, en minä anna teille niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko levoton, älkönkä pelätkö. Jeesus vakuuttaa tässä, että rauhan minä jätän teille. Ei mitä tahansa rauhaa, vaan Jeesus sanoo, että hän antaa omastaan minun rauhani. Yli ymmärryksen käyvän rauhan, sellaisen rauhan, jota me emme älyllämme kykene ymmärtämään. Hän antaa omastaan meille rauhan, meidän sydämeen epävarmuuden pelon keskellä oman rauhansa minun rauhani Jeesus on taivaan kyyhkynen hän tuo toivoa meidän elämään hän on pääseensä sanoma jota juhlimme viime viikolla muistuttaa meitä siitä että Jeesus on noussut ylös hän elää hän on voittanut synnin vallan ja synnin voiman, mahdin. Hän on kuoleman voittaja. Tätä hyvää sanomaa, toivoa Jeesus tahtoo tuoda meidän elämään. Hän on niin kuin taivaan kyhky, joka tuo tuoreen öljypuun oksan. Muistuttaen meitä siitä, että meidän syntimme on anteeksi annettu. Kun tulemme hänen ristin luokse, Meillä on mahdollisuus saada kokea syntien anteeksi anto, sovitus omassa elämässämme, että voimme saada rauhan Jumalan kanssa. Jeesus tuo meille näitä toivon sanoja tänä sunnuntai aamuna. Ja hän tahtoo murtaa sen öljypuun oksan juuri sinun tarpeisiin, juuri sinua ajatellen, sinun elämän tilanteeseen että saat rohkaisua ja toivoa tähän hetkeen. Tässä viime viikon aikana olen lukenut vanhaa testamenttia, tuomarien kirjaa ja olen lukenut myös Jesajan kirjaa. Ja jotenkin siellä huomasin sellaisen yhtymäkohdan, kun oli kurjuutta ja hätää ihmisten elämässä. Niin koin, että Jumala muistutti minua tästä öljypuu-oksasta, kun näitä luin. Se öljypuun oksa meille kristityillä tähän aikaan on se, mitä oli Tuomarin kirjassa ja Jesajan kirjassa lääke kurjuuden ja hädän keskellä. He huusivat avuksi Herran nimeä. He huusivat sydämestään avuksi Jumalaa hädän päivänä. Tämä on myös Jumalan antama oksa meille kristityillä, että me huudamme hänen nimeään käännymme hänen puoleen ja etsimme hänen kasvoja näinä vaikeina aikoina, hädän hetkinä, jossa elämme ja moni ihminen kokee hätää, tuskaa elämässään. Jumala muistuttaa meitä. Huudetaan avuksi hänen nimeään. Etsitään häntä. Tunnetko sinä ketään noaa lähipiirissäsi? Tunnetko ketään sellaista henkilöä, joka kaipaa toivon sanoja? Voi olla, että sinä olet käynyt elämässä läpi näitä asioita, joista tänäänkin on puhuttu. Olet käynyt läpi ja olet selvinnyt Jumalan avulla niistä tilanteista. Olet saanut öljypuun oksan. Olet päässyt kuivalle maalle. Olet saanut avun omaan elämääsi ja päässyt niistä vaikeuksista lävitse. Mutta onko sinun lähellä tänä päivänä henkilö, joka kamppailee näissä samoissa tilanteissa ja sinulla olisi sana hänelle? Tuore öljypuun oksa ja lehti ojentaa tälle ystävälle, että me selviämme tästä. Sinä selviät tästä. Minä olen sinun rinnalla tämän hetken. Ne voi olla arvokkaita hetkiä, kun jaat elämästäsi ja tuot sen lohdutuksen rohkaisun sanan, toivon sanan, öljypuun lehden tällä ystävälle. Sinua tarvitaan ystävä. Sinun sanoillasi on merkitystä ja niillä varsinkin toivon sanoilla. Jos et tiedä, mitä sanoisit, saatat ajatella, että että kävin nämä asiat läpi, mutta en osaa sanoa mitään. Mitä tässä tilanteessa voisi sanoa? Raamattu on täynnä rohkaisua. Raamattu on kuin iso kori, joka on täynnä öljypuun lehtiä. Se on kori, joka on täynnä niitä kauniita, tuoreita lehtiä, jonka voit ottaa ja antaa sille ystävälle tuoda toivon sanoma, tuoda terveiset Jumalan valtakunnasta. Olla kuin kyyhkynen, joka tuo sen oksan sille hätääntyneelle ihmiselle. Raamattu rohkaisee meitä. Luotaan tähän loppuun muutama raamatun kohta, joita voit muun muassa käyttää rohkaisuksi. Ne on olivin lehtiä raamatusta ja ensinnäkin tahdon rukea roomalaiskirjeen 15. luku jaen 4. Jos et tosissaan tiedä mitä sanoa, niin raamattu on täynnä näitä olivin lehtiä. Rohkaisua ihmisille, jotka kamppailevat. Jos tunnet jonkun noan, joka odottaa sinulta sanaa, niin tässäkin on niitä sanoja, joita raamattu sanoo. Kaikki, mitä on ennalta kirjoitettu, on kirjoitettu meille opiksi, että meillä kärsivällisyyden raamatun lohdutuksen kautta olisi toivo. Surun murtamalle Jumala on itse sanonut hebrealaiskirjeen 13. luku jäi 5. En minä sinua hylkää enkä jätä. Syyllisyyden vaivaamalle Jumalan sana tuo tuoreen olivin lehden Roomalaiskirjeen kahdeksas luku jae yksi. Nyt ei siis ole mitään kadotustuomiota niille, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. Puolestaan työttömälle raamattu tuo rohkaisua roomalaiskirjeen kahdeksas luku jää 28. Kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka rakastavat Jumalaa. Niille, jotka tuntevat olevansa Jumalan armon ulottumattomissa, raamattu tuo hyvin kauniin pienoisevankilmin meidän eteemme. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainut syntyisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, Joutuisi kadotukseen, vaan hänellä olisi ian kaikkinen elämä. Rukoillaan tähän loppuun. Rakas taivallinen isämme, kiitämme sinua tästä sunnuntai aamuhetkestä. Kiitämme siitä toivon sanomasta, jonka Noa meille välitti. Tuoreen öljypuun lehden sanoma toivosta, että on kuivaa maata. Selviämme vaikeuksista ja sinä olet meidän kanssamme ja sinun sanasi tuo runsaasti toivoa meidän elämäämme. Herra, kiitämme raamatun sanasta, joka on meille ravinnoksi, elämäksi, joka, Herra, tuo juuri oikeaan hetkeen niitä tärkeitä sanoja, rohkaisuksia, Kannustukseksi meidän elämään. Herra, näet ne henkilöt, jotka ovat tänään Noan tilanteessa, tuntevat epätoivoa. Kiitos, että sinä voit juuri heitä rohkaista tänään, antaa heidän sydämeen toivon, sinun rauhasi. Kiitos, Herra, että olet jokaisessa kodissa läsnä. Siunaa jokaista kotia. Herra, Kaikissa kodessa tätä Jumalan palvelusta seurataan, laske herra sinun läsnäolosi, rakkautesi, vaikutuksesi sinne kodin keskelle. Anna herra sinne kotiin, taivaan kyyhkysen tulla, tuoden herra, tuoreen lehden, sinun rauhasi sinne kotiin. Kiitos herra, että sinä rakastat jokaista meitä ja tahdot herra jokaista meitä kuljettaa sinun johdatuksessa eteenpäin. Kiitos Herra, että siunaat jokaisen tulevan viikon. Siunaa jokaista kotia tällä hetkellä. Jeesuksen nimessä. Amen. Joo, kiitoksia Jani hyvästä saarnasta, rohkaisevasta. Ja tuota, mulla tuli tässä mieleen vielä yksi raamatun jae, mikä on ollut kyllä esillä tässä, mutta haluan sen lukea vielä, niin sanalaskuissa 22.3 sanotaan, että mielevä näkee vaaran ja kätkeytyy, mutta yksinkertaiset käyvät kohti ja saavat vahingon. Tuota, Jumala pitää meistä huolen, mutta tehdään me myös parhaamme tämän epidemian pysäyttämiseksi. Jokainen tehdään oma osamme. Tuota, Kiitos, että olet ollut mukana tässä ja Jeesuksen rakkaus ja rauha ja pyhän hengen osallisuus. Olkoon teidän jokaisen kanssa siellä kotona ja Jumala pitää meistä huolen niin hyvinä kuin vaikeina aikoina. Ja lopetetaan laulu Oi Herra luokseen jää virsi. Viisi, viisi, viisi.